No niin, eli puolestani myöskin tervetuloa ja oikein hieno nähdä, että täällä on todella paljon aiheesta kiinnostuneita uusia naamoja, mutta ehkä vielä ilmoituttavampaa on se, että täällä on myöskin suuri määrä entuudestaan tuttuja ihmisiä, jotka paikalle ovat saapuneet, vaikka ovat nimeni esiintyjän listassa kenties nähneet. Mutta ennen kuin lähden käymään tätä niin omaa asiaa, niin pieni pohjustus, eli voisin pikkasen esitellä itseäni niin henkilönä. Eli nimeni on Juho Laaksonen ja toimin tosiaan dynaamisen rakenteen ry toiminnanjohtajana. Ja oikeastaan tänään, missä saappaissa tänne tuun, niin voisi sanoa, että ne saappaat on täynnä kulttuurimaskua. Eli edesmennyt isoisäni oli ammatiltaan rakentaja ja rakensi tuossa 30-40-luvun laitteesta eteenpäin mittavan määrän kansakoulurakennuksia. No, sehän on sitten tietysti tunnetusti tämä rakentaminen ja rakennusala, niin se on myöskin tämmöinen niin tarkkoa ja hän on myöskin oma rakas isäni ryhtyi rakennusalalle ja teki aika pitkän uran rakentamisen parissa. Aloitti murraus- ja rappaushommissa Suomessa ja kävi tekemässä 70-luvulla 7 vuoden ajan pilvenpiirtäjiä Australiaan. Sitten palasi Suomeen ja jatkoi täällä myöskin rakentamista. Ja tietysti sitten kun se uhkakuva oli olemassa, että kenties poikki voisi olla rakentamisesta kiinnostunut, niin silloin kun on ollut ehkä teini-ikäinen, niin isä otti puhuttelua ja sanoi, että kun äiti tuumasi, että sä oot ihan kuulemma fiksu kaveri, niin tee mitä tykkää, mutta elää ainakaan rakennusalalla lähellä. Se on kurjaa hommaa, että siitä ei kyllä kiinnosta paljon saa. No tässä sitä nyt sitten ollaan ja rakennusalalla toiminut käytännössä koko aikuisikäni, pois lukien tietysti opiskeluajat, mitkä myöskin liittyy sitten rakentamiseen. Mutta tosiaan isältäni on mennyt selkeästi sellainen uppinieskoinen elämänasenteen, että mitään asioita ei pidä mutta niellä. Ja oma isäni on ollut aina hyvin kriittinen oman tekemisensä ja yleensäkin se, että mitä rakennusalalla tehdään niin tämän asian suhteen. Ja muistan nuoruudesta, kun on ollut ihan työmaahommissa oman isäni kanssa tekemässä Helsingissä Laajasalossa tämmöisen vanhan hirsitalon laajennusta. Ja sinne sitten oli rakennesuunnittelija piirretty tällainen höyrysulkumuovi. Ja isäni sitten tietysti alkoi ihmettelemään, että miksi ihmeessä tämmöinen pitäisi tämmöinen muovi laittaa. Ja lähti vähän niin kyselemään, että mitä se olisi tehtäisiin jotenkin toisin. No, se oli vielä sitten semmoista aikaa, että rakennusvalvonnassa tuli selkeä käsky, että se höyrysulkumuovi on laitettava. No, isäni sitten ilmoitti tälle rakennustarkastajalle katseluksen yhteydessä, että keskustelin tuossa rakennuttajien kanssa ja he sanoivat, että ei heillä ole käyttöä sille höyrylle, että ei sitä tarvitse pidätellä heille. Voisitko kertoa, että miksi täällä laitetaan tämä höyrysulkumuovi? No tietenkin se höyrysulkumuovi piti laittaa sinne, koska näin toimitaan. Se oli niin kuin se perustelu. Eli se on ollut vähän sellainen niin mysteeri aika monille. Se on ollut tietysti pitkään itsellekin mysteeri, että miksi ihmeessä jotkut puhuu niin voimakkaasti sen asian puolesta, että ilman muuta pitää olla muovi. Jopa niin historiallisen rakennuksen korjauksen yhteydessä, niin kannattaa laittaa muovi. Jos ei keksitä sitä perustetta sille, niin sitten se käsketään laittaa painouden vuoksi. Kun sitten taas ihmiset, jotka on jatkuvasti tekemisissä vanhan rakennuskannan kanssa, on pengannut niitä, tietää miten rakennukset toimii, niin he taas niin ei millään laittaisi sitä muovia sinne. Joku tämmöinen kummallinen asiakas on. Mä oon sitten monissa yhteyksissä kuullutkin näistä asioista, että mä koitan löytää sellaista niin tieteellistä perustetta tälle, miksi tuntuu, että nämä vanhat rakennukset jotenkin suoriutuvat pidempään, niiden elinkaari voi olla pidempi, niiden arvostus lähes joka suhteessa on huomattavan paljon korkeampi kuin nykyisen rakennuskannan. Ja kyllä se sinne niin kosteuteen, kosteustekniseen toimivuuteen, niin sinne juontaa juuri aika moni asia. Ja vaikka tuossa äsken kuultiinkin tosi hienosti, että se ei aina olekaan se kosteus, mikä aiheuttaa sitä huonoa sisäilmaa, niin usein kuitenkin nämä muut syyt tälle toksisuudelle liittyy pitkälti siihen,
että pelätään sitä kosteutta, koska sitä kosteutta ei välttämättä ymmärretä oikein hyvin. Ja silloin siitä tulee, se on tuntematon asia, ja siitä tulee myöskin uhkaava asia. Ja sitä vastaan lähdetään sitten nyt tekemään tätä niin kuin taistelua. Ja se on hyvin, hyvin hankalaa hommaa. No niin, sitten käytän ihan pikkasen aikaa esitelläkseni tosiaan tätä niin yhdistystä. Eli jotakuinkin vuosi sitten rekisteröity yhdistys. Ja edustamme tosiaan dynaamisia rakenteita. Nämä dynaamiset rakenteet on monille paljon tutumpia nimenomaan hengittävänä rakenteina. Mutta haluttiin ottaa sellainen uusi näkökulma ja lähestymiskulma tähän asian tiedottamiseen ja valittiin tämmöinen vähän tieteellisesti kiinnostavampi nimi. Ja dynaamiset rakenteet, eli hengittävät rakenteet, ne on tosiaan tällaisia rakenteita, mitkä tämmöisistä hygroskooppisista, eli vettä imevistä ja sitä luovuttavista materiaaleista on tosiaan rakennettu ja on pyritty sitten rajaamaan se myöskin niin, että se jätetään tosiaan sille diffuusiolle, eli kosteuden sitomiselle ja luovuttamiselle alueeksi. Käytännössähän sitten mitä se mun työ sisällään pitää, niin se on vähän luonnonkuituihin pohjautuvien rakennusmateriaalien ja niiden rakennusmateriaalien käyttämisestä saatavien menetelmien tutkimuksellista työtä ja sitten sen tutkimuksen tiedottamista. Ja sen takia onkin hyvin kiitollinen, että tänne tosiaan on valittu puhujaksi, koska täällä on yleisö, joka todennäköisesti tästä pystyy jotakin konkreettista hyötyä siihen omaan tekemiseen tai kuluttamiseen saamaan. Aloitetaan vähän tämmöisellä niin kevyen näköisellä dialla. Ja tämä kuitenkin pitää sisällään hyvin, hyvin paljon asiaa. Eli meillä on tämmöisiä hyviä sanontoja menneestä maailmasta tähän päivään säilyneenä. Ja yksi mielestäni aika perustavanlaatua oleva väittämä on, että me voimme toimia joko luonnon kanssa yhteistyössä tai sitten sitä luontoa vastaan. Ja tuossa edellisessä esityksessä me saatiin aika pelottavia uutisia siitä, että miten siinä pahimmillaan käy, kun me lähdetään sitä luontoa vastaan ikään kuin sotimaan. No, joka tapauksessa on hyvä muistaa se, että meillä on joka tapauksessa rakentamisessa aina sen rakennuksen osalta, myöskin sen rakennuksen ympäristön osalta hyvin voimakas vuorovaikutussuhde. Eli se ei rajoitu pelkästään siihen, että meillä on ympäristöstä tulevia vaikuttimia siihen rakennukseen, vaan se rakennus ja rakentaminen myöskin vaikuttaa hyvin voimakkaasti siihen meidän ympäristöön. Eli esittäisinkin tämmöisen vähän niin toteavan kysymyksen, että voiko meillä olla tervettä taloa sairaassa ympäristössä? Oma vastaus ja mielipide on, että ei voi. Et meidän pitää niin muistaa se, että me kannetaan vastuuta myöskin siitä ympäristöstä. No, joka tapauksessa nyt tämän seminaarin teema ei ole suoraan siinä ilmastokestävyydessä. Ja tiedän, että aika moni odottaa tämä puhun enemmänkin rakennusfysiikasta ja itse tykkään puhua enemmän niin fysiikasta, koska se rakennusfysiikka tuntuu nykypäivänä lähentyvän enemmän politiikkaa kuin sitä ihan itse tiedettä. Ja se kosteus, se on se suurin mysteeri monille. Niin koitan nyt tässä avata pikkasen kauhean tylsistyttävällä tavalla sitä, että miten tätä asiaa nyt sitten tätä kosteuden tunnetaan. No, se on sellainen asia, mikä kaikki tietää, että meillä ilma pystyy sisältämään vesipölyä aina nyt tietyn määrän, ja se määrä sitten riippuu lämpötilasta. Lähdetään liikkeelle siitä, että tehdään laitetaan tämmöinen lämpömittari, lämpöasteikko, joka alkaa tuollaisesta suurin piirtein suomalaisesta talvikelistä, jossa pakkasta on 10 astetta. Sitten hypätään siitä 10 astetta lämpimämpään ja katsotaan, että minkä näköinen astia suhteessa toiseen muodostuu, kun puristetaan se tilavuus, minkä se pystyy se ilmakuutio kyseisessä lämpötilassa itsensä sitomaan, ja puristetaan se astias ja laitetaan ne astiat vierekkäin. Eli ilman kyky sitoa vesihöyryä tämmöisillä lämpötasoilla, kun noin 10 astetta nostetaan lämpötilaa, se ilmakyky sitoo sitä vesihöyryä suurin piirtein tuplautuu. No sitten meillä on tämmöinen käsite kuin suhteellinen kosteus. Vaikka se tarkoitetaankin nimenomaan tämmöistä kaasumaista ilmassa olevaa vesihöyryä, niin olen nyt tiivistänyt sitten sen ilmakuutiossa olevan
vesimöykyn nesteeksi ja kaatanut tuonne astiaan siten, että se astia on puolillaan. Ja tämä nyt sitten osoittaa sitä, tai koitan tällä merkitä sitä, että tämä suhteellinen kosteus on silloin 50%. No, kaadetaan sama määrä vettä näihin kaikkiin muihin astioihin ja nähdään, että miten se sitten suhteellinen kosteus lähtee kehittymään. Eli tietenkin kun meillä ilmakyky sitoo sitä vesimölyä kasvaa, niin silloin meidän tämä suhteellinen kosteus lähtee laskemaan, mitä lämmintävälle puolelle mennään. No, tämä on semmoinen hyvin niin tunnettu asia. No, miten tämä sitten liittyy siihen rakentamiseen, että mikä tässä on sitten omituista? No, tietysti meillä on sitten niitä omituisia ihmisiä. Eli meillä on siellä rakennuksessa käyttäjiä, ja ne käyttäjät toki siellä sitten tekee kaikenlaisia aktiviteetteja. Eli se otetaan ruokaa, siellä pestään pyykkiä, siivotaan, peseytetään, tuotetaan kosteutta. Jotkut uskaliaimmat pitävät jopa vihenkasveja, jotka tunnetusti tuottavat mikrobeja ja muuta kummallista epäpuhtautta sinne sisäilmaan. Niin sen seurauksena meillä onkin sinne sisäilmaan tosiaan kosteuden tuottoa. Ja sen seurauksena meillä tuo suhteellinen kosteus lähteekin nousemaan. Ja nyt tässä esimerkissä, että asiat pysyy mahdollisimman yksinkertaisena, niin nostettiin tuo suhteellinen kosteus 50%. No, mitä sitten tapahtuu, kun meillä astia onkin täydempänä ja sen seurauksena meillä on tämmöinen vesimöykyn osapaine, joka lähtee painamaan sitten sitä tasoittamaan tätä paine-eroa ulospäin kohti kylmää suomalaista talvi-ilmaa, niin mitä silloin käy? No, silloin tietysti käy näin. Eli tämä on tavallaan se perusajatus ja ongelma, miten me ajatellaan rakentamisesta. Eli meillä on aina se tietty pelko olemassa, että kun meillä on kylmempää ulkona ja lämpimämpää sisällä, ja sitten meillä vielä ne rakennuksen asukkaat tuottaa sitä kosteutta, ja sitten meillä lisäksi tekee siellä oikein tuollaista haitallista asumiseen liittyvää, mikä tuottaa vielä lisää kosteutta. No, tämä kosteuden käyttäytyminen, jos tarkastellaan oikein läheltä, niin se on hyvin kaoottinen tapahtuma, ja tietysti sitten ihminen pyrkii aina kaauksesta luomaan järjestystä. Insinööri yleensä tekee sitä vielä paljon suurimmalla piirteetillä, ja se siirtää sitten ajattelumaailman omaan ammattiinsa ja lähtee suunnittelemaan rakenteen kosteusteknistä toimivuutta. Ja tässä nyt sitten luon tämmöisen pikkasen karikatyyrisen tavan tätä asiaa ilmoittaa, että miten se meidän pään sisällä se ajatus toimii ja miten se todella monella suunnittelijalla toimii. Eli tästä poikkileikkauksesta sen verran, että siinä on joku rakenne, mikä on nyt sinänsä määrittelemätön asia, eikä tähän tarkasteluun sinällään liity. No, sitten meillä näkyy toisella puolella yläkulmassa tulee sinne miinus, se on niin ulkopuoli siitä rakenteesta, ja tuolla sisäpuolella sitten näkyy tuo vaakakouvaus. No, sitten meillä on siinä lämpötila, eli tämä poikkileikkauksen tuolla alalaidassa on se äskeisen esimerkki miinus 10 astetta, ja ylhäällä sitten sisälämpötilaksi 20 astetta. No, sen avulla pystytään sitten, kun tiedetään, että minkälaisia materiaaleja, materiaaliominaisuuksia meillä sieltä rakenteesta löytyy, niin pystytään hyvin helposti laskemaan, että miten se lämpötila kehittyy siinä rakenteen poikkileikkauksessa. Se on niin se ensimmäinen askel. No, sitten kun me tehdään sitä kosteusteknistä toimivuusarvioa, niin meidän tarvitsee tietää myöskin sitten nimenomaan, että mitä sen kosteuden kanssa siinä rakenteessa tapahtuu. Ja ihan samalla tavalla kuin lämpötilakin, niin nyt tällä kertaa puhutaan vain kosteudesta, ja 100% suhteellinen kosteus löytyy tuolta kuvan ylälaidasta, ja sitten suhteellinen kosteus on 0 tuolla alalaidassa. No, sitten me tiedetään nämä vallitsevat ympäröivät olosuhteet, niin meillä oli siellä sisällä tuo 50% suhteellinen kosteus. Samaten sitten tiedetään, että meillä on ulkona pienempi patsas vettä, eli meillä on tämmöinen paineero muodostuu, ja se paineero sitten pyrkii tasoittamaan rakenteen läpi. No, nyt sitten tuumataan, että me tiedetään se kosteus, me tiedetään lämpötila, ja sitten me osataan laskea tämä mystinen asia, eli kastepiste. Pystytään tietämään, että missä kohtaa tällä vallitsevalla olosuhteella siellä rakenteessa on tuo kastepiste. Ja kastepistehän on tämmöinen hyvin mytologisoitu hahmo.
se on todella, sitä on etitty ja tökitty jossakin tapahtumassa ja se on ihmisille vaikea käsittää. Eli se suhteellinen kosteus saavuttaa 100 siinä edellisessä esimerkissä, niin silloin meillä on kastepiste. Eli mennään lämpötilaan, jossa annettu kosteusmäärä enimmillään pysyy siinä ilmassa ja kaikki sitä kylmemmät olosuhteet on sitten tiivistymisen puolella. No sitten se suunnittelija on tähän mennessä hyvin tyytyväinen, että homma etenee, lipsa juoksee. No sitten aletaan miettimään, että niin, että nyt jos se ilman mitään vesihyödyn vastusta päästetään sinne rakenteeseen se sisäpuolella oleva kosteus, mikä on näin. Eli se suhteellinen kosteus, niin se lähtee sitten kehittymään lähtötilanteessa, se on siinä 50, mutta hyvin nopeasti sitten kun tullaan tuon kastepisteen kohdalle, se suhteellinen kosteus menee 100. Suunnittelija toteaa, että ei ole hyvä, ei siellä ole näköä, keksitään jotain muuta. No se mitä meillä nyt sitten on muuta keksitty, niin on viety takaisin se poikkileikkaus sinne suunnittelijan pöydälle ja piirretty sinne tämmöinen yksi kerros tuohon nykykäytännössä semmoinen usein sisäpuolisen varkakoulauksen takana. Niin piirretään sinne tämmöinen hölmösulkumuovi. Laitetaan sinne se muovi, koska me emme sitä kosteutta halua sinne rakenteeseen ja mietitään tätä asiaa uudelleen. No lähdetään taas piirtämään sitä käyrää sinne. No ihan samalla tavalla tämä asia menee siihen hölmösulkumuoviin asti. Mutta sitten sillä suunnittelijalla on valtuudet Suomessa kirjoittaa siihen suunnitelmaan, että tässä kohtaa on PE-kalvo, joka ei läpäise kosteutta laisinkaan. No, rakentamisen suunnittelupuolellahan mekaanisista ominaisuuksista meillä löytyy tunnetulla materiaalille varmuuskerroin ja myöskin kuormantan varmuuskerroin, koska ei haluta, että silloin ne talot sortuu. Mutta jostakin ihmeellisyyttä että kosteusteknisessä tarkastelussa näitä varmuuskertoimia ei tarvita. Ja sen seurauksena, kun sinne ei kerro mitään mene, tämä loppuosa tästä poikkileikkauksesta, mikä on tuon hölmösulkumuovin ulkopuolella, niin siellä se kosteusmäärä, ekvivalentti vesihyödyn määrä käytännössä on sitten sama kuin tuolla ulkona valitsevassa olosuhteessa. Ja sitten jatketaan taas piirtämistä. Joo, nousu lähtee, mutta päätyy tosiaan loogisesti tuohon samaan kohtaan kuin mikä se vallitseva vesihyödyn osapaine ulkona on. Eli se 50 tulee sinne se suhteellisesta kosteudesta. No, tämä on se perusajatusmalli. Tämä on semmoinen, että jos meidän pitäisi piirtää jonkunnäköinen kuva siitä, että minkä näköinen ajattelumalli meillä on valtausolosuunnittelijoista, niin tämä on ehkä se ajattelutapa, että jos meillä sitä kosteutta sinne rakenteeseen menee, niin se on huono asia, siitä voi seurata tämmöistä tiivistymistä ja sitten jos meillä on tiivistynyttä vettä, niin sitten meillä todennäköisesti on myös tämmöistä hallitsematonta vettä. Eli meillähän rakentamismääräyskokoelma rakenteessa olevasta kosteudesta sanoo, että kosteudesta tulee ongelma, kun vettä on enemmän, kun se rakenne pystyy käytännössä käsittelemään. No, sitten on tietysti tämmöinen vääräuskoisten kerho, josta nyt hyvä vauhtia onkin tulossa oikeauskoisten kerho. Eli tuolla kaikista ylimpänä näkyy koko planeettamme yleisimmän orgaanisen polymyyrin kuva, eli sellu. Ja se on nyt sitten se polymyyri, mikä voitaisiin hyvin nimetä ihmekuiduksi. Eli lähestulkoon kaikkien kasvien rakenne sisältää myös suuria määriä sellua. No, tässä on ehkä tämmöinen mielikuvainen ongelma, että miksi tämä olisi joku ihmekuidu, kun sitä kerran Suomessakin maapinta-alasta kasvaa 78%. Sitten sitä kasvaa vielä sen viljelylläkin pinta-alalla, ja sitähän nyt on melkein, että jos ei siellä remossa halua käydä, niin se on paljon. No, se koetaan ehkä vähän tämmöiseksi tavanomaiseksi asiaksi, sen arvostus jostain syystä ei ole ihan sillä tasolla, millä sen pitäisi olla, koska nämä mielikuvat on niin voimakkaita. Puu homehtuu, puu mätänee, se imee itsensä kosteutta, kosteus on paha asia. Sitten se palaa. Kaikki tällaiset negatiot, mitkä painaa tämän asian alas ja sen tavallisuus ei suinkaan sitä pönkillä. Jos tarkastellaan tilannetta, että miten vaikka sahataloudella arvostetaan jossakin tuolla, että ehkä lähdetään tuonne Lähi-Itään ja siitä pikkasen eteenpäin, missä puuta on hyvin vähän,
luonnossa, niin siellä se onkin tämmöinen ylellisyystuote, ja sitä käytetään siellä erittäin paljon. Ja tästähän suomalainen esimerkiksi tämmöinen niin lämpö käsitellyt puukosa on hyvän tämmöisen vientitoiminnan käyntiin. No, mutta meillä Suomessa se tosiaan on vähän semmoinen mielikuviensa vanki. Me ei osata miettiä, että mikä tämän ihmekuidun ominaisuudet on. Jos me listataan niitä ominaisuuksia, huomataan, että meillä on kyseessä ihmekuitu. Eli meillä on kuitu, joka suojaa kondenssilta, se on kondenssisuojattu. Se säätää automaattisesti itsensä ympäristön kanssa vallitsevan kosteusolosuhteen kanssa. Eli se on myös sisäinen kyky hallita kosteutta. Se pystyy myös osallistumaan ympäröivän olosuhteen kosteuden tasapainottamiseen. Se on kokonaan auringon voimalla polumeroitu käyttäen raaka-aineeksi noin puolet ilmakehästä hiilidioksidia. Jos me lähdetään miettimään sitä kautta, että tänne ei myöskään ole esimerkiksi sulamispistettä, lähdetään miettimään, että minkälaisia materiaaleja ja minkälaisia rakenteita näistä materiaaleista pystytään tekemään, todetaan, että meillä on myöskin paloteknisesti aivan uskomattomia mahdollisuuksia. Eli oikeastaan kaikki nämä mielikuvat on vähän vinoutuneet. En pahoittele tuotesijoittelua. No, tästä voidaankin nyt sitten todeta, että tämä mikroskooppinen kosteus, eli ilmasta näihin kuituihin ja siihen selluun sitoutunut kosteus ei toimi samalla tavalla kuin ilmakosteus. No miten se sitten käyttäytyy? Se on ehkä se, mitä odotatte minulta kuulevan, ja koitan sen nyt tässä hiukan teille avata. Eli ehkä tämmöinen hyvä asia kerrata on se, että tämä diffuusio, mistä paljon puhutaan, niin se on tosiaan molekyylien sattumanvaraista liikettä. Eli sillä ei ole mitään tämmöistä tiettyä liikesuuntaa. Sitten tämä asia, mikä tosiaan diffuusioksi mielletään, esimerkiksi näissä niin sanotussa rakennustieteissä, niin se on tämmöinen tilastomatemaattinen ilmentymä tästä diffuusion kaauksesta. Mutta kun me koetamme siihen kaaukseen löytää jotakin järjestystä, ja tietysti niin pitää, että pystytään ylipäätään mitään suunnittelemaan ja miettimään. Mutta tämä on hyvä pitää niin tuolla paikassa tuonne taustalle ääneen, että se ei nyt ollutkaan tosiaan sillä, että se vesimörkky viisasta, että se tietää, että mikä on olosuhteet tuolla seinän toisella puolella on, että pitäisiköhän lähteä sille suuntaan ja kääntää rattia osoittamaan pöydät sinne ulos. Ei sillä semmoista kykyä ei ole. No mikä merkitys tämän asian huomaamisella sitten on dynaamisille rakenteille? Sellaisessa ympäristössä, missä me tosiaan rakennetaan näihin luonnonkulttuuriin pohjautuvista asioista ja muista kosteudesta pitävistä materiaaleista. Ehkä sellainen ensimmäinen suuri ero tähän meidän ajatusmalliin, että kosteus jotenkin aina tuppaa tiivistymään. No, luonnonkulttuurilla on tämmöinen asia kuin kosteuskapasiteetti. Niin nämä pystyy sitomaan ihan eri tavalla kosteutta kuin mitä pystyy ilman sitomaan vesi. Eli tuo kutterilasku, mikä on semmoinen ikoninen tuote, se on hyvä ottaa tähän esimerkkiin. Eli 1 kuutiometristä kutterilaskua painaa noin karkeasti 50 kiloa. Ja se 50 kiloa pystyy tosiaan sitomaan kosteutta 1000-kertaisen määrän verrattuna siihen 1 kuutiometriin 20 asteista ilmaa. Eli siinä on aika iso skaalaero. En pysty tätä asiaa nyt järkevästi skaalaamaan niillä samoilla astioilla, mitä aiemmin käytin. Mä otin tähän tämmöisen 30 senttiä noin korkean kotikissan. Ja se edustaa nyt sitä määrää kosteutta, minkä se 20-asteinen ilmakuutio pystyy sitomaan itseensä. No, paljonko sitten se kuutio, se kutterilaskua pystyy sitomaan verrattuna tähän 30-senttisen kissaan, niin se on tosiaan tuo 300 metriä korkea Eiffeltorni. Tässä on niin se syy, minkä takia en pystynyt käyttämään valitettavasti niitä samoja kukkamoja aiemmissa esimerkiksi. No, jotta homma olisi reilua, niin tutkitaan sitten, selvitellään vähän, että miten tämän kosteuden suhteen sitten nämä mikroskooppiset asiat toimivat. Eli sama lämpöasteikko esiin, piirretään ne astiat ja huomataan yksi jännä juttu. Eli nämä onkin kaikki ihan samankokoisia.
Toki niin kuin siitä kissa ja ekologian esimerkiksi huomattiin, niin hyvin paljon suurempia maljoita. Eli yhtäkkiä puhutaankin semmoisesta vaikeammin käsiteltävästä asiasta, että meillä tämä lämpötila ei vaikutakaan siihen kosteuskapasiteettiin. Eli se ei tosiaan kutistu sitä mukaan, kun lämpötila laskee, vaan se kuitu pysyy ihan samanlainen. Sen tämmöiset fyysiset mitat ei muutu. No, oikeastaan sen takia toivon ihan tylsäksi katsoa sitä lämpömittarin kautta, vaan kun me tiedetään, että meillä on kyseessä tämmöinen älykäs high-tech superkuitu, joka säätää itseään ympäröivän kosteusolosuhteen mukaan, niin tarkastellaan vähän sitä kosteuden käyttäytymistä nimenomaan tämän suhteellisen kosteuden eli ympäristön kosteusolojen kautta. Eli tuollaisessa 80 reilun suhteellisessa kosteudessa mäntypuu haluaa sitoa itseensä noin suurin piirtein puolet siitä määrästä kosteutta, minkä se kykenee sitomaan tämmöiselle mikroskooppiselle alueelle. 75% kosteudessa 35% siitä omasta kapasiteetista ja sitten tuommoisessa 55% suhteellisessa kosteudessa, mikä sisällä hyvin usein olisi tämmöisellä optimaalisella kosteusalueella, niin noin 1/5 siitä kosteuskapasiteetista on käytössä. No, kertaus on se opintojen äiti, eli olette jo ehtinyt unohtaa, että meillä oli tosiaan tämmöinen esimerkki seinä. Niin luetaan tosiaan samat kosteusolosuhteet tähän rakenteeseen. Muistetaan, että se ajattelumaailma oli se, että meillä on korkeampi vesihyödyn osapaine tuolla sisällä, koska Suomessa on aina ulkona kuiva ja kylmä. No, ei se nyt ehkä välttämättä siihen on näin menekään. Eli nyt sitten se, mikä käskettiin painaa muistiin, oli tämä sääntö tästä, että mitä se itse asiassa se diffuusio on, eli se on sattumanvaraista molekyylien liikettä. Ja se tilastomatemaattinen ilmentymä on tosiaan se, että jos meillä alueella A on 2-kertainen määrä sattumanvaraista liikettä kuin alueella B, tilastomatemaattinen ilmentymä tämän seurauksena on se, että luomi siirtyy alueelta A alueelle B. Mutta kun meillä näillä luonnonkuiduilla on tosiaan kyky sitoa itsensä huomattavia määriä sitä kosteutta, ja siinä on suuri viide, eli ne ei ole mitään tämmöisiä hyvin nopeasti tähän tasapainokosteuteen hakeutuvia asioita, vaan jos puhutaan tämmöisestä suomalaisen seinärakenteen mitoista, tämä kosteusolojen tasaantuminen saattaa kestää luokkaa useita kuukausia. Ja hyvin useasti näin onkin. Joka tapauksessa tämmöisessä niin viikkojen tarkastelujaksossa meikäläisittäin toteutetussa seinässä, missä mikroskoopista massaa on paljon, niin viikkojen tarkastelujaksoa tuolla kesirakennetta ei tapahdu juuri mitään muutosta. Ja tämän viiveen seurauksena meillä on sieltä rakenteesta tosiaan edelleen jatkuu ulospäin kosteusvirtaa, mutta pienemmällä paineella on myöskin sisäänpäin. Eli tämmöisiä epälineaarisia tiloja lähestulkoon koko ajan. Siellä saattaa olla tosiaan kosteusvirtaa läpi tämän seinän, siellä saattaa olla kosteusvirtaa läpi tämän seinän sekä ulospäin että sisäänpäin, mutta meillä voi olla myöskin yhtä aikaa kosteusvirtaa ulos ja sisään, voi olla myöskin ulkoa ja sisään rakenteeseen. Eli tämä on tämmöinen hyvin kaoottiselta kuulostava asia, mutta itse asiassa nämä mikroskooppisista aineista kasatut rakenteet ovat ennennäkemättömän vakaita kosteuden kannalta. Eli näissä kosteuden vaihtelu on hyvin hidasta ja vakaata, jolloin voidaankin todeta, että käytännössä karkeasti ottaen noin vuoden ajan keskiolosuhteen mukaan tuo rakenne tasapaino kosteuteen hakeutuu sieltä sisäosiltaan ja suuremmat vaihtelut ja eläminen tapahtuu itse asiassa tuolla muutamassa 10 millissä ulkopinnassa ja niin halutessamme sisäpinnassa. Eli se on tavallaan se kriittinen kohta ajateltuna sitä, että minkälaisia hyötyjä voidaan saavuttaa dynaamisilla rakenteilla, minkälaisia hyötyjä suomalaisessa rakentamisessa käyttää luonnonmateriaaleja on saatu 9000 vuotta. Eli kannattaa kiinnittää huomiota tosiaan siihen, että mitä sinne sisälle laittaa. Siihen on muitakin syitä, kuin mitä edellisessä esityksessä kuultiin, että miksi kipsille ei välttämättä tuota sitä ihan kaikista
parasta mahdollista asuttua ympäristöä. No sitten se, että kuitenkin siellä jollakin skeptikolla on sellainen epävarmuuden sieltä pitää siellä päässä, että no, että se on sitten, kun siellä on jo paljon kosteutta sen rakenteessa ja sitten sinne kuitenkin jostakin ilmoittaakin sitä kosteutta, niin ehkä voitte vähän rauhoittaa mieltä, että tosiaan se yksi kuutio sitä kutterin lastua 50 kiloa kykenee itseensä sitomaan saman määrän vettä kuin 500 kuutiometriä 20 asteista sisäilmaa enimmillään. Eli puhutaan todella suurista, jos puhutaan omakotitalosta, niin valtavan suurin omakotitalo, missä sisäolosuhde on sellainen, että siellä on verkot ja matot homeessa, eli se on 100% viidakko sisällä, niin kaikki se vesi saadaan mahtumaan 50 kiloa kutterilastuun. Siitä saadaan vähän niin kuin semmoista skaalaa, että mitenkä valtavan suuri ruuhka onkaan sisällä otettu kosteus. Kaikki on suhteellista. No, loppuun vielä haluan ottaa tämmöisen interaktiivisen osion. Eli otetaan tämmöinen leikkiveneiden arvailutehtävä. Eli tuommoinen yksi normaali luonnossa esiintyvä vesipisara, mihin ei ole kemikaaleja lisätty, on luokkaa 1/100 grammaa. Ja täällä meidän pallolla asuu noin suurin piirtein 7,5 miljardia ihmistä. Jaamme tasan tuon 100 grammaa vettä kaikille maailman ihmisille. Ja heittäkää arvauksia, että kuinka monta vesimolekyyliä jokainen ihminen saa. Täällä on arvausleikki, täällä voi osallistua vielä helposti. Voi kuvata, että menee väärin. Antti aloittaa arvomaan. 6 on ensimmäinen vastaus. Kuka on sitä mieltä, että ei ihan puhuta? Kaikki, no siellä tuli 1, 6. Ketkä on sitä mieltä, että se on enemmän kuin 6 kappaletta jokaisen ihmiselle? Kaikki loput, no onneksi olette oikeassa. Jokainen saa 45 miljardia molekyyliä. Eli täällä on pikkasen mittakaavaa siitä, että jos me lähdemme näitä kosteusasioita vastaan, suhtaudumme sillä, että lähdetään nyt taistelemaan näitä luonnonlakeja vastaan ja voitetaan tämä haitallinen asia, niin tiivistäkää hyvin muovit. Nämä kaverit mahtuu aika pienistä koloista. No sitten tietysti rakentamisessa aina pitää miettiä, että entä jos. Eli Hannu Viitaselle välitän kiitokset. Hannu Viitanen on toiminut mentorina ja on saanut aloitella omia ideoita Hannulle päin. Sitten Hannu on pyyteettömästi kertonut, että olet väärässä ja on miettimistä. Eli Viitasen Hannu on hyvin ansioitunut tutkija liittyen home- ja latoasioihin puupuolella. Ja Hannu joskus opetti mulle, että rakentamisessa on se jännä vinoma, että me ei käsitetä, että rakentamisessa ei tulla onnistumaan, mikä meillä on ikuista. Aika ja pakkanen yhdessä veden kanssa pilkkuvat suurimmankin kiven. Meidän tulisikin miettiä, että kuinka me onnistumme rakentamisessa. Eli kaikki hyvä tulee aikanaan päätökseen, myöskin hyvä rakennus tulee joskus tiensä päähän. Mutta jos ennen kuin se aika koittaa, niin jos meillä tapahtuukin jotakin, jos meillä onkin siellä yhtäkkiä enemmän kosteutta kuin on aiottu, sinne tulee joku tämmöinen vikatilanne, niin tässä on ehkä vähän hankala lähteä arvoamaan mitä tapahtuu, mutta jos ollaan Nikkasen tekstillä, eli tämä hygroskooppisuus sinällään luo tällaisen hyvin vaikeaselkoisen labyrintin näiden vesimolekyylien liikkeelle. Ne on sitoutunut tällaiseen välimäiseen. Ne ei toimikaan samalla tavalla kuin mitä ne toimii rakenteissa, missä on materiaaleja, jotka osaavat kuulostamaan hienolta, kun ne pysyvät kuivana, ovat epäorgaanisia, eivät tarjoa ravintoa eivätkä kasvualustaa millekään vapoille asioille. Mutta kun mietitään sitä, että kun meillä onkin sitoutunut tämmöiseen väliaineeseen ne vesimolekyylit, ne on pienempinä joukkoina. Me pystytään estämään näiden vesimolekyylien välisiä puolisia sidoksia. Eli ne on semmoisia hyvin pieniä magneetteja, jotka koittaa toisiaan vetää puoleensa.
ja alkaa tosiaan pisaroitumaan ja tiivistymään vedeksi. No sitten kun mietitään, että miten jos näin käy, että meillä sitä vettä siellä on, niin silloin me halutaan, että se rakenne pystyy myöskin kuivumaan. No jos meillä on näitä pollisia vesimolekyylien välisiä sidoksia oikein runsaasti, niin pystytään sitä asiaa laittamaan kuviksi laittamalla noita pahvifiguureja tosiaan ihmisiä, jotka seisovat käsikädessä. Siellä on semmoinen löyhä sidos niiden välillä. Jos me lähdetään nyt sitten systeemiin työntämään energiaa, jotta saisimme liikenopeutta näihin molekyyleihin ja niitä sitten viivottamaan pois sieltä rakenteesta, niin jos me lähdetään jonossa tai tässä ketjussa olevaa ihmistä keskeltä tuuppaamaan, vaatii paljon enemmän energiaa saada se kaveri siitä maailmalleen, kun jos se kaveri seisoo tosiaan yksittäisiä kavereita. Eli aika moni tietää, että jos meillä lapsi kaataa mennä pöydälle, niin sitä pystyy ihan paperilla kuivaamaan. Sitten kun se paperi kastuu, joudutte näkemään valtavasti palvaa, että saatte sen pidettyä märkänä. Sitten vielä vähän loppuu tämmöinen pieni kuvajainen, mikä menee ohi omasta osaamisesta. Sen verran olen tässä nyt altistunut hyvälle tiedolle, että olen alkanut miettimään, että onko näiden kahden kuvan välillä oleellista eroa. Eli meillähän on tällaisia kosteus-, vaakio-, home- ja laho-tiloja tuolla metsässä pidetty pimein. Ei niitä kunnan viranomainen ole laittanut ilmanlaatuasioiden takia käyttökieltoon. No sitten tämä toinen kuva, missä nähdään tuo hirsiseinä, jonka alla oleva nurkkakivi on painunut Härmänmaan savikkoon. Ja tämä hirsi on alkanut saamaan itseensä kapilaarisesti tuolta maaperästä kosteutta. Se on alkanut siellä sitten lapoamaan ja nyt se toimii oman henkilökohtaisen ilmalenkin tämmöisenä käännepisteenä. Ja aina pysähdy siihen hetkeksi ihastelemaan, että tätä se tarkoittaa, että on uusiutuva raaka-aine. Eli tämmöistä riustan työmiehen ranteenpaksusta toivoa kukkaa tää kehikko. Niin onko näitä välillä joku ero? Niin kuin Hannu mulle opetti, niin pitäisi miettiä, että miten näissä asioissa epäonnistutaan. Ja edellisessä esityksessä Mirja Salttinensa puhuttiin hienosti se, että miksi kannattaa miettiä, että miten me tässä asiassa epäonnistutaan. Tuo kyseinen rakennus on jatkuvasti koko ajan käytössä. Eikä nämä ihmiset tunnu sellainen ihan valtava koostinvoima. No niin, kiitoksia kovasti omasta puolestani. Rakensin esitystä sillä ajatuksella, että tähän jäisi hyvin aikaa kysykää, yritän vastailla osilta. Joo, kiitos.